Mää, mää ja hyvää huomenta. Lammasjutut jatkuvat ja tänään päästään pässin päihin. Yhtenä kesänä lampuri toikin aitaukseemme normaalista uuhikatraasta poiketen kaksi pässiä, topin ja tatun. Pässit olivat veljeksiä ja ne olivat viettäneet koko siihen asti sen elämänsä yhdessä. Kulunut talvikin oli mennyt kahdestaan samassa pienehkössä karsinassa. Lampuri ajatteli, että yhteiselo todennäköisesti jatkuisi sopuisasti myös laitumella, kun ei siellä muita lampaita ollut. Mutta se ei mennyt ihan niin. Hetken uuteen paikkaan tutustumisen jälkeen pässinpäiden todellinen pässinpäisyys pääsi valloilleen ja veljesten taistelu laituden laitumen herruudesta alkoi. Kauniissa valoisassa keskikesän illassa alkoi tasaisten kumahdusten sarja, kun otettiin aina muutama vauhtiaskel ja sitten kallot kumahtelivat yhteen. Ihmetteli Jumalan luomistyötä pässien kallojen osalta ja katselin kauhuissani taistelua. Lampurille tietysti soitin, mutta ne eihän siinä sitten muu auttanut kuin odottaa, että johtajuus selviäisi ja todeta sitten, missä kunnossa veljekset sen jälkeen olisivat. Rukoilin, koitin puhua niille järkeä ja poistuin sitten paikalta, kun en enää kestänyt katsella taistoa. Jonkun ajan kuluttua, kun tulin takaisin, valkoinen lammas oli muuttunut vaaleanpunaiseksi lampaaksi, kun verta oli levinnyt villoihin. Lähdin jännittyneenä nukkumaan, jotta aamulla sitten selviäisi, miten kisa olisi päättynyt. Aamulla laitumella tosiaan oli rauha. Jossain kohtaa lukuisten tuntien taisteluiden jälkeen tasaväkisten pässivellisten arvojärjestys oli ratkennut ja kumpikin oli hengissä. Tatulla oli kuitenkin haava päässä. Haavaa yritettiin hoitaa, mutta laitumella jännittynyttä pässiä oli aika mahdoton saada kunnolla desinfioivien toimenpiteiden kohteeksi. Viikon kuluttua tatun päähaavassa vilisi kärpäsen toukkia ja molemmat veljekset haettiin takaisin Lampolaan tehokkaaseen hoitoon. Ne eivät enää meille palanneet, vaan saimme myöhemmin muutaman uuden tilalle. Mitä opimme tästä? Sisäisiä taisteluja voi herrankin lammaslaumassa olla. Oppiriitoja, oikeassa olemista, tietäväisyyttä, järkeä, ihmisviisautta, omia vahvoja periaatteita, vallan himoa ja ylpeyttä. Kaikkea sitä, mitä meistä pässinpäistä löytyy. Välillä tuntuu, että aika mielenkiintoinen lauma herralla onkin paimennettavana. Mutta vaikka minua jännittikin pässien taistelut, varmasti todellinen lammaspaimen senkin olisi paremmin kestänyt. Hyvällä paimenella on keinonsa auttaa pässin nöyryyteen. Pässien luonnolle on mahdotonta kertoa, että se on suurin, joka palvelee. Tämän esimerkin Jeesus kuitenkin jätti meille. Jos edes jonkun pässinpäisyyskohtauksen voisi jättää väliin, kun saisi muistaa, että herruus on jo Herran, ja täällä vain taivalletaan samassa laumassa samoilla laitumilla. Rukoillaan. Kiitos Jeesus, että sinä olet seurakunnan pää. Auta meitä, sinun laumasi lampaita, keskinäiseen kunnioitukseen, nöyryyteen ja rakkauteen. Kiitos, että opetat kilpailemaan toinen toisemme kunnioituksessa. Anna anteeksi tänäänkin kaikki ylpeät ajatukset ja kiitos, että johdatat laumaasi nöyryyden poluilla. Jeesuksen nimessä, aamen. Siunattua päivää.